Ota nyt mukava ja tukeva seisova asento. Tunne maa jalkojesi alla. Anna seuraavan sisään hengityksen kohottaa kätesi kohti taivasta. Tuo ulos hengityksellä sormenpäät rintakehälle ja naputa. Sisään hengitys kohottaa kädet, katse seuraa. Ulos hengityksellä tuo sormenpäät rintakehälle ja naputa. Jatka näin oman hengityksen tahtiin muutama kierros. Vielä viimeinen. Laske kädet vartalon molemmin puolin. Tiputa vähän painoa alas polvista ja lähde viemään käsiä puolelta toiselle, lempeästi heitellen. Anna sydämen seurata, vastakkaisen kannan aina nousta, kun kädet johdattavat sydämesi puolelta toiselle. Tarjoat lempeät, leikkiset kierrot selkärangalle. Puolelta toiselle. Hidasta liikettä. Ja anna sen lopulta päättyä kokonaan. Kädet lepäävät taas vartalo molemmin puolin. Kunnes kohotat ne kohti taivasta, annat kantojen nousta alustasta. Miltä tasapaino tuntuu tänään? Kannat nousevat juuri sen verran, kuin tänään sopivalta tuntuu. Tuo kämmenet yhteen. Laske kannat. Laske kämmenet sydämen eteen. Anna itsellesi kiitos tästä lyhyestä joogaharjoituksesta. Ota taas kiinni päivän rytmistä. Harjoitus on päättynyt.